Tietokannat-kurssia varten lyhyt alustus siitä, miten SQL-kyselyitä tehdään. SQL eli Structured Query Language on siis kyselykieli, jolla me voidaan käytännössä käyttää mitä tahansa modernia relaatiotietokantaa ja hakea sieltä tietoa, lisätä, poistaa, muokata siellä olevaa tietoa. Hallita sitä sisältöä siellä. Jokaisella relaatiotietokannalla on vähän omia SQL-murteita, mutta sitten on myös standardin mukaista SQL:ää, ja tämä pitäisi olla aika lailla sitä standardia osaa vielä, mitä tässä käydään. Eli pitäisi toimia suunnilleen kaikilla SQL-murteilla, ainakin ihan pieniin muokkauksiin, mutta ajatus on sama. Ja normaalisti kysely SQL:ssä tehdään vähintään kahdella osalla, eli select- ja from-osilla. Hyvin useissa tapauksissa me tarvitaan useampia osia. Where-osa tyypillisimpinä. Sitten voi tulla muita, kuten order byte ja group byte ja muut vastaavat osat sinne perään. Mutta select from where on se peruslähtökohta, millä lähdetään liikkeelle. Ja Select-osa, siihen listataan kaikki ne sarakkeet, jotka halutaan tähän lopputulokseen mukaan, ja toimii ikään kuin tämmöisenä pystysuuntaisena valitsimena. Ja tässä esimerkissä nyt on otettu tuo bdate-sarake mukaan tähän kyselyyn. From-osa valitsee tietokannan tauluista sen tai ne, mihin tämä kysely kohdistuu. Tässä tapauksessa member-tauluun, ja where-osassa annetaan sitten ehto, jonka täyttävät rivit tulee sitten mukaan siihen kyselyyn. Eli tässä tapauksessa member-taulun, bdate-sarakkeen tiedot riviltä, jolla num on 766. Eli tässä tapauksessa tuo 19.4.1962 sarake tulostuisi tuohon tulostukseen. Eli yleensä kannattaa lähteä liikkeelle tuosta from-osan tekemisestä, ja se helpoiten tapahtuu aina sille, että jos kirjoittaa näitä kyselyitä erillisellä tekstieditorilla, vaikka Notepadilla tai jollakin muulla vastaavalla, ja pystyy editoimaan sitä from-osaa siitä ennen selectia ja whereä. Ja siksi nämä kannattaa muuten myös aina kirjoittaa eri riveille nämä osat. Ihan vaan tämmöisiä käytännön helpotuksia siihen tekemiseen. From-osassa, kun listataan ne taulut, niin ne on yleensä helpoin paikka lähteä liikkeelle, että katsoo, mistä tauluista löytyy ne tiedot, joita halutaan oikeasti tässä käyttää. Mitä tarvitaan liittämään tietoja ehkä yhteen, jos semmoista tehdään, tai missä on se yksittäinen tieto, jota halutaan tutkia. Sen jälkeen select-osa. Sanotaan vaan, että okei, nämä tiedot tulokseen siitä tai niistä tauluista, ja where-osalla sitten vaan valitaan ne rivit, joista ollaan kiinnostuneita. Me voidaan myös valita useita rivejä samalla, ei tarvitse aina vaan kohdistua yhteen. Yleisesti tämä on helppo tehdä ketjuttamalla näitä where-osan ehtoja. Eli jos otetaan ehto where num on suurempi kuin 770, me saadaan nämä sinisellä merkityt rivit osaksi tulosjoukkoa. Toinen ehto, naispuoliset jäsenet, saadaan nämä vihreällä merkityt rivit. Ja koska meillä on siellä operaattorina AND, eli looginen ja, niin se tarkoittaa, että tulokseen tulee mukaan vain ne rivit, joilla nämä molemmat ehdot täyttyy yhtä aikaa, eli nuo kaksi. Me voidaan liittää tietoja ja tauluja toisiinsa. Tämä on hyvin voimakas ja vahva työkalu tietokannoissa, joissa ajatus on, että yhdessä taulussa on vain yhdenlaista asiaa koskevia tietoja. Niin tällä tavalla, että me liitetään kahden tai useamman eri taulun tietoja yhteen, me saadaan aika monipuolisia vertailuja ja analyysejä tehtyä tiedoista, jotka muuten olisi irrallisia.
Käytännön toteutus menee helpoiten näin, että listataan pilkulla erotettuna from-osaan kaikki ne taulut, jotka halutaan liittää yhteen. Ja annetaan tänne where-osaan tämmöinen niin sanottu liitosehto. Eli sanotaan, että tästä toisesta taulusta joku attribuutti, siellä pitää olla sama arvo kuin täältä toisesta taulusta sitten oleva joku attribuutti. Eli tällä rivillä nytten näkyy, että num766 ja memno766 täyttää tuon ehdon. Eli se sitoo nämä kaksi taulua yhteensä, ja sitten tällä ketjuttamisella me voidaan antaa vielä lisäehtoja ja valita näistä yhdisteistä tavallaan sitten, tai näistä liitetyistä tauluista, ne rivit, joista ollaan kiinnostuneita. Tällä periaatteella pitäisi päästä vauhtiin.